Show on ohi, jokeri. Kisuneiti halusi jatkaa kissahiirileikkiä, eikä aavistanut, että minulla oli ässä hihassani. Ja kasvain. Minullakin oli kerran kissa. Ne eivät aina putoa jaloilleen. Mieti myönteisesti. Huomenna ruokit satoja nälkäisiä kissoja. Lysti alkaa heti, kun herra J palaa. Turha odote. Kiitos, kun tulit apuun. Olin sen velkaa. Haluaisin ajatella, ettei suhteemme ole vain toistemme pelastamista sekopäiden kynsistä. Ja että meillä voisi olla yhteinen elämä ilman Gothamia. Ilman sekopäitä. Ehkä. Ilman naamioita. Ehkä. Viittavaille kiinni.